Ai koulu. Ei huomenna ole koulua, koska Minkä ikäiseksi laitet? 13. Vai Saa niin alas 15. 18. 17. 18. Mikä on vanhin? 45. 45 sit. Mikä on se edullisin ikä, minkä voi laittaa toisen? Mikä on se edullisen, minkä voi laittaa? Okei. No, mitä? Mut miten se yksit oli 66? Miten joku voi saada noin vanhaksi? Ei vaan se oli valmiiksi, muistaksä? Joo, Eikö sä ottanut kuvaa? varmaan. Se on jossain tuolla. Niin tässä. Tossa!